Tällä kertaa mä oon mummulla. Tää on tämmönen video, koska mulla ei ole tekemistä. Mä oon parvekkeella, koska sisällä on kuuma. Tommonen maisema. Mä kerron vaikka mun vaatteet. Tähtipaita. Housut. Kädessä ei mitään. Tässä mulla on tämä koru ja ponnari. Kampausnuttura. Täältä on vähän lähtenyt. Siitä nutturasta. Ei mulla muuta kai. Et mannan nuska. Ja täällä paistaa aurinko. Ihan sairaan hyvä keli. Mutta on järvet tai uimarannat. Joku on pistetty kiinni, koska se joku on saastunut tai jotain ihmeettuun. En mä tiedä. Mut en mä muuta. Mä annan nuskaa. Ja moikka. Et moikkaa.